samoilta messuilta bongattiin myöskin Tunna. Tervehdys. Moi. Teillä oli täällä kanssa tällainen valokuviin liittyvä piste. Nämä on ilmeisesti sun ottamia kuvia. Joo. Mistä sulla lähti alun perin toi kuvaaminen? Millä tavalla sä löysit inspiraation siihen? No mähän on siis elokuvaaja ja lähtenyt elokuvamaailmasta. Elikkä mä tein ekaksi semmosen 8 vuoden uran tuolla leffamaailmassa. Mä olin pitkissä elokuvissa valaisijana ja sitten rupesin itse ohjaamaan ja kuvaamaan. Ja tosiaan tää, mihin meillä kokonaan perustuu tää homma, on Minun rantapuistoni valokuvauskilpailu. Joo. Ja elikkä nimenomaan ei niinkään liikkuvaan kuvaan, vaan just. Joo. Osaisitko tolleen niin kuin muutamalla sanalla nuorille valokuvaille jonkunnäköistä vinkkiä siihen, että minkälaisia asioita kannattaa miettiä, kun lähtee kuvaamaan, mikä tekee kuvasta hyvän? Tämmöisiä muutaman vinkkiä. Joo, no ensinnäkin yksi isoin asia, mikä pitää vanhana valaisijana sanoa, että valo on tietenkin kaiken A ja O. Ilman valoa ei ole kuvaa. Eli valo on erittäin tärkeä. Toinen juttu, mitä kannattaa ehdottomasti tehdä, on mennä uskaliaasti lähelle ja uskaltaa. Ja sitten ehkä kolmas vinkki on taas yrittää häivyttää itsensä, jos ikään kuin kuvaa esimerkiksi ihmisiä ja olla mahdollisimman huomaamaton. Eli nämä kummatkin, mennä mahdollisimman lähelle ja pystyy olemaan häivyttämään itsensä. Aivan. Eli olkaa rohkeita nuoret kuvaajat. Kiitos. Kiitos.